Vettä tippuu. No, siinä oli paperi äsken ihan Tänne. Siellä on tuolla pallukoja. Noin. Sieltä sitä tippuu. Semmonen, mikä se on, ruotsiksi on Hjälpmedköpten Bundgård, semmonen tyyliohjelma. Apua mä ostin. Joku semmonen. Paskaläjä. Apua mä ostin paskaläjän. Tän ohjelman nimi on Turo muuttaa maalle. Täällä on kaiken Sami tulla liima kattoon. Joo, te liimaatte nyt katon. Täällä on kaikkia muitakin kommelluksia tulossa ja menossa. Kippis, skål. Skål. Eli missä on märkää tyyliin? 2 puuta. Toi on niinku tää yksi lauta. Okei. Varmaan tää saat kuvan siitä. Ainakin tää ruuvimessi niinku uppoo sen. Tuli. Mikä? Täältä puolelta katot. Toi lauta. Aha. Ja sit jotain pörriä siitä tulee, mutta... Näytti kärpäsiä. Joo. Joo. Tää tullaan. Joo. Hampias pesiä vähän. Ei tarvi kuunnella. Luvatkaa kattokaverit yksi juttu. No. Älkää tippuko sieltä. Ei. Tippu jos me haluamme. Sinne menee kattokaveri. Hei hei. Siellä ne jätkät on. Katto tulee kuntoon. Kattokaverit. Helvetin hyvä. Tuolla on vähän paskaparveke. Tuolla on heikko kohta. Jätkät paikkaa sen reihin. Mikäs vitun tirkistelijä sä siellä puskassa heiluu? Nää on mun maita. Turo muuttaa maalle. Heti.